Niin ja tervetuloa jälleen uuden aiheen sen videon pariin. Kun nyt on tulos pieniä muutoksia ja mulla on tulossa periaatteessa kolme juttua. Ensimmäinen on fanipuhelin, jos saadaan 250 tilaajaa, eli 250 tilaajaa, niin mä teen fanipuhelimet, mulle voi kilautella ja teen sen olisi tuo 300 tilaajan spesiaali. Sitten room tour. Mä oon muut. Haistakaa nyt paskaa. Room tour mun lemmikkien kanssa, joten tilausnappula. Haistakaa nyt paskaa. Joo. Ja sitten yksi juttu on ja jees, mutta mulla ei ole tällä hetkellä varaa tehdä sitä ja se vaatii ainakin 400 tilaajaa. Se projekti. Se projekti tulee maksamaan ihan törkeästi, että jos te haluatte tietää tämän tarkoituksen, niin laittakaa tilausnappula pohjan nyt väliin. Ja kello päälle myös. Kello päälle. Kyllä. Ja sitten mä voin sen verran paljastaa, että kyseessä on ITX-tietokone, mutta en kerro, että mille alustalle se oikein kasataan. Kyllä on 5/5. Juu. Mutta siinä oli nää. Niin. Siinä oli nämä tärkeimmät ja sitten mä kysyin tänään vai eilen yhdeltä ihmiseltä, että kerro mielipide mun edittitaidoista. Niin nyt katsokaa kaikki mun videot, mitkä näyttää, että mä olisin editoinut niitä jollain tietyllä tavalla. Esim. Vegas, Sony Vegas, Movie Makerilla tai jollain muulla, niin kato mun videoita ja sitten kommentoi tai tulee laittamaan mulle tuonne Snapchatin viestiä, mikäli mä lisään. No, kyllä mä uskoisin, että mä lisään
sut ja niin, mutta tää video tavallaan nyt tässä. Tykätkää videosta alhaalla ja tän seuraava video. Tässä on reilut 3 viikkoa muuttua, niin kai tulee jotakin videota, kun mä muutan nykyisestä asunnustapoja, niin mä kuvailen jotain siinä ja näin pois päin, niin katsellaan. Hei hei! Joo, vielä se, että seuraava video tulee uudesta asuinympäristössä, että videoita ei tule noin vähän yli 2 viikkoon, kun pitää kone purkaa setupista ja näin, mutta jos mä löydän jotain todella vanhoja videoklippejä, niin mä editoin ne ja että mä laitan niitä, mutta vähän yli 2 viikkoon ei tuu videoita, kun on tää muuttorumba, että näin. Mut, tilaa kanava, laita kello päälle ja kommentoi jotain. Täältä erään moikka!